No niin, mä näytän teille luistonauhavoitelu, eli avataan luistonauhapakkaus, otetaan tuo nauha sieltä pakkauksesta ulos, työnnetään se suksen kärkeen tästä kantaa ja sitten vetää nauhan suksen päälle. Otetaan rauta, 150-160 astetta lämpötila. Käy myös normaali silitykrauta. Sitten vaan rauhallisella vedolla sulatetaan nauha suksen pohjaan ja voide tarttuu sukseen. Eli sitten voide on saatu pohjaa, otetaan nauha irti. Siellä on ohut kalvon voidetta, eli nyt ei tarvii siklata voidetta ollenkaan pois. Se voidaan tarpeen tullen vielä raudattaa uudestaan raudalla. Otetaan, nyt se on hyvin tasaisesti, siellä otetaan pelkkä harjataan ylimääräinen.